Tervetuloa luonto-ohjelman Metsän siimeksessä pariin. Tänään olemme aidossa suomalaisessa koskemattomassa Aarniometsässä. Täällä minäkin olen viettänyt lapsuuteni hauskimmat hetket. Yksin, itseni kanssa, Aarniometsässä. Täällä minun ainoa ystäväni on vain metsä. Pistä poikki sen! Minä olen asunut metsässä monta vuotta. Olen oppinut tuntemaan tämän, nimenomaan tämän kyseisen metsän jokaisen liikkeen ja jokaisen huokosen ja henkäyksen. Olen oppinut aistimaan sen. Minä olen osa metsää, metsä on osa minua. Ja... Metsästä löydät myös ruokaa itsellesi. Minäkin kun täällä pikkupoikana oleskelin, niin elin täällä viikon. Hankin itse kaikki ruokani täältä. Täällä löytyy mahlaa ja vaikka mitä. Ja minusta nämä kasvit, ketunleivät, ovat hyvinkin syötäviä. Kyllä näin. Polttaa! Tuossa polttaa! Soittakaa nyt vähän jokin numero! Ai vittu! Suomalainen eli kotimainen metsä on tunnettu myös runsaasta eläimistöstään. Täältä löytyy hirviä, karhuja, pienempää eläimistöä, kuten oravia, päästäisiä ja Hei! Taidakin kuulla metsästä rapinaa. Kyseessä saattaa olla lynx lynx eli ilves suomeksi. Mitä helvettiä? Mä sanoin teille eilen suunnittelupalaverissa, että hankitään oikein ilveksi ja täältä tulee joku saatanan keski-ikäinen jätkä jossain vitun kissanaamiossa! Älä! Ei oo helppoa mullakaan! Ei varmaan se, niin! Mulla on työtä! Arvaaks mulla on helppoa? Mä oon saatana olleet täällä pusikassa koko päivän lasten ja jalkaleikkaa! Ei kiinnosta! Mene nyt sinne! Valkkaa turhaan! Yritä arvaa!